Terve! Tervetuloa kattoo, kun isot miehet lähätti. Joo, tosiaan tuli ostettua mönkin ja uudet työvalot, niin niitä on tässä lähes asentamaan tuonne töihin. Tai siis ensin käyn tekee vähän töitä ja sen jälkeen asennettaan ne valot. Tehdään tämmönen pieni iltakeikka ja käydään korjaa yksi sylinteri. Ja sitten asennetaan ne valot. Ja mönkien toinkin tuonne jo päivällä tai aamulla. Tuolla hallissa lämpimässä, niin hoitaan nyt eka ne työt alta, niin sit katsotaan ne valot. No niin, sylinterin remppa jumppaa ohi ja sit lähdetään niitä valoja kattoo. Joo, elikkä Valostoreilta tilasin tollaset Buckler White 7 wattiset valot niin katsotaan. Tuolla on tuo lamppu. Tommonen. Sitten siinä tulee näitä asennusjuttuja vinopintaan ja tuon saa putkeen ja sitten on tämmönen suora asennus. Näppärän kokoinen on tämä. Näkyykö se mitat? 72 kertaa 40 kertaa 15. Sitten laitetaan vaan tuonne paikalle. Kerkesin nyppästä tuon hydrauliikkaboksin pois ja tästä sen muovin pois. Ja sitten pitäisi ruveta muistelemaan, että mihinkä tämä meni tämä johto. Että kai se pitää purkaa penkki irti ja tuo muovi irti tuolta ja katsoa mihinkä se meni. Ja purkaa ihan ekana tämä pureluksi pois tästä. Ja tämä valo mikä tässä on, niin tämähän on se Pureluksin Terrain. Oliko se joku Black Slimmi ehkä? Sillä leveällä valokeilalla. Ihan hyvä työvalo kyllä, ei sen puoleen. On laaja kuvio ja tehokas. 30 wattinen on toi, mutta mulla tulee rekisterikilpi nyt tähän näin. Niin yritetään laittaa noin pienet valot jonnekin tänne näitten vilkkuvalojen viereen tonne osoittamaan tänne vähän sivu 5 tonni. Tai sitten vaan suoraan taaksepäin, en tiedä. Se nähdään sitten kun ruvetaan niitä asentamaan, mutta siis tosi hyvä valo tuokin ollut, mutta nyt se saa lähteä sen takia kun tulee tosissaan se rekisterikilpi tuohon kohin. Eipä se nyt oikein istukaan tuonne se kilpi, niin mä pistän sen tuohon. Ja sitten, että onko se nyt niin tarkkaa missä kohdissa se on, niin kyllä se muuten on. Se on millilleen. No niin, siinäpä meillä olisi reiät ja sitten ei muuta kuin kilpi paikalle ja pikku possut aina tuonne väliin. Ei mä sitten vesiisi. Eipä sattunut omat massat mukaan, mutta onneksi naapurista löytyy. Kyllä tiedä mitä tekisi ilman Pakaris Emiliä. Nyt se on waterproof. No, sepä on nyt siinä. Ei sitä tuonne mitenkään järkevästi saanut sille, että mitenkä minä se olisin halunnut. Elikkä täydellisesti. Se on nyt tuossa. Toki auki se mahtuu tuonne menemään. Hyvin tuonne alle, niin se on nyt siinä, niin nyt hei meillä mahdollisuus laittaa ne valot tänne. Tää trukkipistoke valoteline saa nyt täältä väistyä. Pannaan tuo pistoke jonnekin tuonne, sitä minä tarviin vielä.
Ja nyt mä saisin periaatteessa ne valot tähän keskelle. Niin ne olisi silloin täällä, kun tässä on tämmönen syvennys. Niin ne olisi täällä syvemmällä niinku suojassa, kun mulla ei sitä puskuria ei vielä oo tässä. Sitten kun minä sen joskus saan aikaiseksi tehtyä, niin sitten myös saadaan periaatteessa niinku nämä kiinni siihen puskuriin. Mutta nyt sitä ei oo, niin pannaan nää nyt kiinni tonne jonnekin. Katsotaanpa minkälainen valoteho on tämmössä pikkulampussa. Ja ihan hirmu leveä on tuo keila. Siis periaatteessa yksi tämmönen riittäisi tuohon taakse. Mutta pistänpä nyt 2 kertaa, ostin 2. No niin, siellä olisi yksi paikallaan nyt Yksi olisi paikalla. Voi herra, jästä onpa vähän työläs porata tuonne. Minottaa reikä, kun ajattelin, että tein läpi reijän sinne, mutta sitten tulin siihen tulokseen, että se on käytännössä nyt vähän mahdoton tehtävä tässä. Tai siis, että en jaksas kaivella niitä katkeneita poranteria tältä välistä. Niin. Pistänpä sitten tämmöisellä itsestään porratuvilla ruuvilla sen tuon. On vähän helpompi. Ja. No piti tämä ottaa tietysti irti. Totta kai minä yritin eka sille, etten ota sitä irti, mutta ei. Sen jo ties silloin, että se ei tule onnistumaan, mutta minä en ymmärrä miksi se pitää yrittää tuusata, kun sen tietää, että se ei onnistu. Tuolta myös suohaan sitten tuo johto nätisti vejettyä tuonne. Sitten vielä toinen tuonne toiselle puolelle. Sielläpä olisi valot ja siinä on tinajatkot ja sitten vielä sukka tuohon päälle ja sitten piivat kiinni tuonne tuohon. Nämä nimittäin viimeistelee asennuksessa. Ai että. No niin, sittenpä myö testataan. Molemmat näyttäis palaa. Oikein hyvää. Ei tarvitse ennen kuin kasata ja siivota, elikkä se pahin. No valot jää kyllä hyvin tuonne piiloon. Niitä ei sillä periaatteessa edes huomaa. Juupelis! Tyrkätähän mönkiä pihalle ja lähdetään kahtoon, miten ne valot näyttää. Nehän näyttää just sen verran taaksepäin mitä tarvii. Se mikä on hyvä, että ne voi olla päällä, vaikka takana ajaisi joku, niin se ei häikäise sitä. Tuohon se rajaa sen. Aika tarkallekin. Silloinhan ne on taakse. Noin vuo. Siinäpä olisi taas yhdelle kertoo vähän jotta touhuu. Purelux Buckler, kun se nyt oli sen merkki tuo. Oikein hyvää valoa kyllä tuommoiseen hommaan. Ei olisi huono, jos se täälläkin olisi yhdet. Miksei jopa eessäkin? Voi kuitenkaan ei paljon vielä virtoa. 7 wattia kun niissä on se teho. Mutta on niinku tosi laaja kuvio siinä ja muutenkin ihan kääpäinen valo. Pitäisikö autonkin laittaa perrutusvaloksi tuommoista? No en tiedä. No ei mitään. Tuospa on tehty jotain, joten on aika kiittää katsojia. Ja kehotuksena tilatkehan kanava.
Hyvin on löytänyt jengiä kyllä kanavalle jo. Mut lisää sopii kyllä. Tää ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Mä lähden saunan lämmityksen. 5 tunnin päästä soi kellokin. Se lähtee taas töihin. Mutta eipä mitään. Hei, kiitti ja moro.